No niin, se olisi Mubek tässä taas, terve. Mulla olisi pientä tarinatuokiota tässä tuolla meidän Minecraftin servuun liittyen. Niin mä laitan tämän pelikanavalle, vaikka tää on vähän vlogityylinen, mä laitan tähän tämän mun oman kuvan, luultavasti pikkukuvana, vaikka siitä mun Minecraft-striimiä taustalle, niin toiseksi. Niin homman nimihän on semmonen. Tuossa toissa yönä, nyt on, mikä päivä nyt on, onko nyt torstai, joo, sori, viikkovirrytys. Niin se servo aukasti nyt niinku 2 päivää sitten. No, servohan ei ole tällä hetkellä auki. Niin kuin moni tietää, ja sitten kysellään minkä takia. Niin sen rektun, servun ns. Servasi porukka nimeltä Röpösen Gang, no ei. Röpönen, Multirommi, Vibu ja jotain Jounia, en mä tiedä, Motimaan porukkaa, Motimaan ylläpitoa. No ei siitä sen enempää, mutta ei, tai no ei itse asiassa, mitä mä selitän? Mä taas selitän aivan, mitä sattuu, kun olisin justiinsa tuossa toisenkin vlogivideon tuonne pääkanavalle, niin nyt meinaa olla. Ei olisi taas pitänyt tätä näin varhain heti perään tehdä, mutta se lähti siitä, eli se ei ole tavallaan se heidän vika. Okei, silloin oli kello 3 yöllä, toissa yönä, niin sen ymmärtää, että siinä mennään sitten servu ns. Paskomaan, kun saa OP:t. Meidän puolelta admin nimeltä Renhu, joka ei muuten ole enää admin, syystä tämä, koska kello oli 3 yöllä. Siellä nämä Röpösen jengiä, en tiedä kuka oli laittanut spawnin katolle laavaa. No, ei siinä tavallaan sen ihmeempiä, mutta sitä oli pitänyt enemmän suojata koko spawnia, niin sinne pystyi laittamaan sinne yläpuolelle laavaa. No, sitten Renho meni sinne tosiaan kello 3 yöllä sitten korjaamaan. Sinne tuli Vibu ja sanoi, että tästä Röpösen jengistä pyysi, että annakko mulle OP, niin mä voin auttaa sua komennoilla auttamaan. No, Vibulle annettiin OP, Vibu OP-tti Röpösen ja tämän koko jengin, pänäs meidät kaikki, pisti sinne Ender Dragonia ja näin päin voisi kaikkia kiva ja servo ns. Rippas siinä. No, meillä oli tossa vähän hirveätä säätöä tossa Röpösen jengin kanssa ja me luultiin, että Renhu siis kovaa väitti vastaan, että se ei ollut opettanut niitä. Ja me ei meinattu päästä lokeihin käsiksi, koska Make, joka ton servun hosti, niin ei ollut oikein tarpeeksi hallinnassa nämä logi, no ylipäätään sitä, kun tämä koko servun hostaussysteemit ja nämä. Niin ei sitten logia oikein kunnolla kokonaan saatu, minäkään saanut selviä, niin mäkin sitten menin syyttelemään Röpöstä ja näitä, niin kuin, että ne on jotenkin häksännyt ne OP tai jotain, että millä ne on päässyt tuhoamaan koko servun. Vaikka homma johtuu vaan siitä, että Renhu antoi niille OP ja kello oli 3 yöllä, niin mä ymmärrän, että siellä mennään vähän perseilemään. Nyt tervetuloa vaan Röpönen ja te muukki ilman OP:ta servulle, niin me hoidetaan uusi spawni uuteen worldiin ja servu julkaistaan tässä joskus pääsiäisen aikoihin uudestaan. Mutta siinä aika lailla suurimmaksi osaksi tuo koko tarina. Me juteltiin tästä asiasta tosiaan Röpösen ja näiden muiden kanssa Discordissa. Ja homma on saatu selvitettyä. Me luultiin aluksi myös, että sinne syytettiin kovasti meitä heidän matkimisesta Motimaasta, vaikka meillä on ollut se Motimaito, missä tämä Moticraft tulee. Niin meillä on ollut kauan aikaa jo se Motimaito ennen Motimaatakin. Ja me luultiin, että nimen perusteella matkitaan spawnin. Niin, mutta nythän tosiaan uusi spawninkin, niin ei ainakaan sitäkään matkita. Mutta mun käsittääkseni sitäkään ei matkita. Mutta nyt meitsi kiittää ja kuittaa. Toivottavasti nyt tämän videon sai silti katsottua. Ja sori, kun mä oon pyörinyt tällä tuolella aika mukavasti. Meitsi kiittää ja kuittaa. Se olisi moikka moi, moi moi, nähdään ensi videossa. Morjes!